No niin, eli moro vaan taas kaikille. Tuli haettua tuossa aivan elokuun lopussa tämmönen musta Audi ja ajattelin nyt vihdoin ja viimein kuvata tästä esittelyvideon. Joo, tämähän on tämmönen pikkusen alle 400 tonnia rullattu 2 litran TDI 6-vaihteinen manuaali A4B7 vuosimallia 2007. Ja S-Line tosiaan kyseessä, että ei oo ihan niin semmonen kaljun muumin näköinen. Tässä tuli mukana loppuun ajetut kesärenkaat semmosilla Audin Speedline replikoilla 17 sillä, niin laitoin nämä 17 set Decentit, jotka on ollut Väyrysessäkin. Laitoin nuo sitten alle väliaikaisiksi. Tässähän tuli mukana semmoset priimat 17 set nastarenkaat aluvanteil. Nyt tää se talvi alkaa pikkuhiljaa koputella ovea, nimittäin on ollut ihan mukavasti näitä tämmösiä pakkaspäiviä kautta pakkasöitä. Sehän on tosiaan syysloma tässä käsillä ja onko se nyt 24. päivä lokakuuta, parin kuukauden päästä joulu. Mutta eiköhän me pidemmittä lätinöittä jatketa tää auton esittelyä. Siinähän on, en oo varma, olisiko ihan piiksenoni valot, nimittäin tuolta se niinku tulee pitkillä ja lyhyillä molemmilla se valo. Ja olledi parkkipolttimotkin laittanut sinne, kun oli toiselta puolelta alkuperäinen palanut. Vähän tämmöstä kauneusvirhettähän tässä on. Se on tuo sarana jotenkin väsähtänyt tai tässä ainakin säätää, että ei ottaisi tuo tuohon kiinni, mutta se ei oo aiempaa omistajaa tainnut ajoissa kiinnostaa, niin päässyt käymään tuolla viisiin. Ja onhan tässä vähän muitakin tämmösiä pikkuvirheitä. Ihan kohtuu hyvin kiiltää kuitenkin tää auto, kun tuli tossa syksyllä lyötyä vähän kolliniteja pintaan, niin se on oikein mukava tuo pinta nyt. Toki se on tässä, vaikka ei ole tullut ajettua tällä, niin jonkin verran ottanut tuommoista pölyä tuohon pintaan, mutta ehtiipä sitä aina pesasta. Löytyy takaa vähän tummennettua ruutua ja semmoista. Aivan asiallinen peli kai tämä on, vaikkei kovin paljon vielä tullut tälle ajettua. Kattotelineetkin mä ehdin tähän viritellä, niin olisi tarkoitus tähän laittaa talveksi vähän lisää valoja, niin siihen saa näppärästi ne pari D-maksia ja keulalle jos laittaa se yhden Arctic Brickin 180 wattisen, niin kyllä luulis, että rupiaa näkemään. Vilkastaanpa vähän sisustaa tässä välissä. Tätäkin on tullut vähän se imuroitua ja vaihoin tuossa justiinsa yksi päivä kumimatot noitten kangasmattujen tilalle. Ei ole ihan niin arkoja, kun tulee kurakelit sun muut. Mä kyllä tykkään tästä ratista. Tämmönen kolmipuolainen S-Line ratti, niin on kyllä aivan silmää miellyttävä. Ja mukava otteenkin saa tuosta. Ja manuaali tosiaan kyseessä. Ei oo noita DSG-huolia ja tässä yksilössä ei edes pahemmin ravista tuo kaksoismassa, niin on kyllä hyvä homma.
Leimaahan tässä on muistaakseni helmikuulle ja voitais tässä mainita nuo parit miinukset, mitä tässä nyt on ja mille pitäisi jotain tehdä. Eli jakopäällähän on ajettu, oliko se noin 60 000, mutta se on tehty tuossa 2017. Niin, siinä alkaa vuodet olla täynnä ja mähän on tähän jo Autodokilta uudet hilut hommannut. Pitäis vaan saada aikaiseksi ruveta tuohon remonttihommaan, että saa tuoretta jakopäätä tilalle. Ja sitten tuolta apukuskin puolelta eestä kuuluu semmonen kopina noissa töyssyissä. Siellä on varmaan joku pusla väljänä, mutta ei ollut katsastuksessa saanut selvitettyä, että mikä siellä oikein mättää, niin pitää sitäkin varmaan ajan kanssa tutkia. Kurkataanpa vaikka tänne takapenkillekin. On kyllä aivan siisti. Siisti sisustakin tässä. Sais vaan tuolla tekstiilipesurilla huitasta, kun vähän tämmösiä laikkuja erottaa silmällä, jos tarkasti kattoo, mutta ja tuolta tosiaan puuttuu yksi kumimatto. Tuli vaan 3 tuolla mukana. Joo, siinä on takaloosteri. Löytyy oikein tämä verhokin ja suksiluukku on siinä ja hanskatkin on eksynyt tänne. Ja täällä on sitten nuo kangasmatot. Pistin tänne ja siellä on 17 vararengas. On tullut sekin tsekattua. Joo, voitais tässä vilkasta vaikka konepelliin alle vielä muistin aikana, niin saatte nähdä tuo Pirtsakan 2 litran TDI-moottori. Tää on tosiaan tuo BRE-versio. En oo varma, että onko hyvä vai huono näistä, mutta pitkittäinen kone. Se on kyllä iso plussa ainakin meikäläiselle. Se jakopäärimppakin huomattavasti helpompi pitäisi olla. Tämmöseen tehdään. Ja on tosiaan näitä huoltojakin ehtinyt jo jonkin verran suorittaa, eli polttoaineen suodatin on tullut vaihdettua. Raitis ilman suodatin. Ja sitten vaihoin tuossa öljyt ja öljyn suodattiminkin. Joo, eiköhän kiskasta pelti kiinni. No, antaa se jäädä vaikka tuolle, niin saa tarvittaessa akkua aina latailla. Joo, mä oon suunnitellut, että tähän tosiaan tekis se jakopää ja ajelis vaikka alkutalve. Toki virittelis niitä lisävaloja välissä. Ajelis alkutalve ja sitten kun siltä tuntuu, niin laittais myyntiin. Hakis vaikka tuoreen leimaan sitä ennen, niin saa ostaja varmuudella toimiva auto. Mutta joo, eiköhän se tämä video alkaisi olla tässä. En taida tästä mitään ääninäytteitä tai muita ottaa videolle, kun siinä ei hirveesti taida olla kuultavaa tuossa neloskoneen raksutuksessa. Jätähän peukkua videolle ja kanava tuolta tilaukseen ja me nähdään jälleen seuraavan videon merkeissä. Se on moro!